Tervetuloa Maestro Markuksen säkkipillikouluun. Edellisellä videolla soitin Ostakaa makkaraa -kappaleen ja jätin tarkoituksella sen yhden äänen pitkäksi, jossa usein toistetaan samaa säveltä useampaan otteeseen. Säkkipilli on siitä erikoinen puhallinsoitin, että kuten tiedämme, tässä ääni on jatkuvaa. En pysty millään kielityksillä erottamaan säveliä toisistaan, koska oikeastaan ainut asia, mitä suu tekee niin se puhaltaa ilmaa tämän suukappaleen kautta tänne säkkiin. Yksinkertaisimmillaan sävelen toistaminen onnistuu tällä pillillä niin, että kun soitan täältä matalalta alueelta, niin nostan nimettömän ylös ja lasken sen takaisin pikaisesti.